Pihla ja tervetuloa Emma Gaalan viralliseen haastatteluun. Mitkä tunnelmat tällä hetkellä? Hyvät, ehkä sellainen pahin jännitys on nyt jotenkin ahdistavaa. Yes. Hyvä fiilis. Sä näytät siis ihan jumalaisen kaunilta. Tiesitkö heti, mitä laitat päälle? No, kyllä tässä on puljattu kaiken näköistä, mutta sitten kun mä näin tän, niin sitten mä olin vaan vetomaan. Sulta ilmestyi ihan vasta Paha Barbie-niminen biisi. Minkälaista palautetta sä oot siitä saanut? Todella hyvää. Mä oon ihan jotenkin overwhelmed kaikesta hyvästä palautteesta. Ja varsinkin tietysti naiset, jotka on ehkä tämän biisin kohderyhmääkin, ne on ihan silleen vitsii meille hyvä biisi. Miten sä aiot juhlia tänään? Ai miten? Miten? Jaa, hyvä kysymys. Kyllä mä ainakin pari skumppaa. Mitä sä odotat eniten tältä illalta? En mä osaa sanoa. Musta on vaan niin ihanaa nyt tällaisen vaikean vuoden jälkeen, että voidaan olla täällä juhlimassa isommalla porukalla. Mä pyydän vielä, että jatkat mulle lausetta. Tänä iltana aion... olla paha Barbie. Ihana, hei. Tosi paljon kiitos haastattelusta ja ihanaa iltaa sulle. Kiitos.